Missä me ollaan? Mitä on tapahtunut? Me oltiin siellä Niemisten mökillä ja sä katsoit sieltä ikkunasta sisään ja näit joku vanhan parakkaan ukon ja sit pyörryit. Ai niin, nyt mä muistan. Mytty, siellä ei asu mitään Niemisten perhettä, vaan joku hullu mies. Sillä oli joku vyö ja joku ihmeellinen sininen takki ja sitten siellä seinällä oli jotain tauluja, missä oli jotain outoa kirjoitusta. Ootko nyt ihan varma vai hourailet se taas? En varmasti. Sitten siellä oli joku laatikko, jonka se löi nyrkillä rikki. Miksi se löysi jotain laatikkoja nyrkillä rikki? No en minä tiedä. Sen täytyy olla joku hullu ja varmasti vaarallinen myös. Meidän täytyy soittaa Pukille ja kysyä siltä. Valitettavasti pukkipädistä loppui jo akku ja sit mä oon ohjottaa laturin mukaan. Et voi olla tosissas. Joo, näin pääs käymään. No mitä sä kuvittelit, että me nyt tehdään? Ei meidän auta mikään muu kuin mennä uudestaan sinne talolle ja oikeesti katsoa, että mitä se ukko siellä tekee. Näin se pukki olisi halunnut meidän toimivan. No, okei. Okay. Mutta sinne sisälle mä en kyllä mene. Tutkitaan sitä pihapiiriä ja ollaan sit varovaisia. Jaa, tänään on 8. joulukuuta. Sehän on toinen adventti. No sytetään vähän kynttilät. Oho. Tulipa väärä järjestys sytytty kynttilöitä. Huh? Ja varmasti lukee 8 siinä, kun on siinä 8. Joo, niin onkin. Ja me tiedetään, mitä me tehdään.